Nalle Hukkataival ei ole tavallinen kaduntallaaja. 20-vuotiaan helsinkiläisen jalat hakeutuvat mieluummin kohti pystysuoria seinämiä, joita löytyy, yllätys yllätys, muun muassa Vantaan Koivukylän aseman sisältä. Hukkataival hieroo käsiinsä magnesiumia ja aloittaa ketterän kipuamisen yläilmoihin. Tänä vuonna se on tuottanut EM-pronssia boulder- eli voimakiipeilyssä ja hän on ainoa suomalainen, joka kiertää maailmankappia. Raha ei kuitenkaan hakeudu ammattilaisen taskuihin. Ei tällä rikkaaksi tulla, että kyllä on vähän väärän lajin valinnut siinä vaiheessa, mutta kyllä tällä niin saa tehdä sitä mitä haluaa ja elää kuitenkin. Pääsee reissaamaan paljon. Kiipeilyn hän aloitti kouluaikoina, mutta kyllästyi sisäkiipeilyyn ja lopetti. Uusi innostus syntyi Kallioilla. Ammattilainen hän on ollut vuoden. Maajoukkueeseen noihin kansainvälisiin kisoihin hän tuli täysin niin kuin pimennosta, että siellä kisoissa ei osattu odottaa ollenkaan, että näin alhaisella ranking-sijoituksella niin kaveri pystyy nousemaan ihan maailman huipulle kertarysäykselle. Kiipeilyssä kisataan 3 lajissa, vaikeudessa, nopeudessa ja boulderissa, jossa ollaan turvallisen matalalla ilman köysiä. Suomessa harrastajia on 6000 ja enemmänkin piisaisi, jos harrastuspaikkoja löytyisi. No kiipeily on tosi vähän tunnettu laji Suomessa. Euroopassa se on aika paljon isompi laji. Jonkun tilastojen mukaan Ranskassa oli enemmän kiipeilijöitä kuin Suomessa asukkaita. Meilahden Kallioilla Hukkataipaleen jalat liikkuvat kuin tanssijalla. Kuinka paljon sormissa on voimaa muita enemmän? Luultavasti tavallista enemmän. Että miten se nyt muuten voi mitata?